Tervetuloa Räpymiehen vlogin pariin. Kuten esittelyssä lupasin, tarkoituksena on myös puuttua suomalaisen jalkapallon ympärillä tapahtumiin some-ilmiöihin. Ja nyt on tullut ensimmäinen sopiva tilaisuus, mihin on hyvä tarttua heti välittömästi. Eilen, itse asiassa siinä aikana, kun ottelut olivat vielä käynnissä, MTV3:n urheilutoimittaja, jalkapallo, erikoistoimittaja Timo Hinnanen laittoi Twitteriin seuraavan twiitin. Siinä näkyy myös minun kommenttini aiheeseen, ja sen jälkeen teinkin niin kuin Hinnanen tuossa ohjeistaa, ja katsoin ottelun avauspuolikkaan ja nimenomaan kanakuudisin tekemiset erittäin tarkkaan, ja rehellisesti sanottuna ymmärrän hyvin Hinnasen näkökulman. Se, mitä kanakuudisin pelaaminen todellisuudessa tarkoittaa, siitä on hyvin hyvin vaikea vetää mitään johtopäätöksiä, mutta pelaaminen näyttää kyllä kieltämättä, ja ne ratkaisut, mitä hän tekee, ne rikkeet, mitä hän tekee, näyttää todella, todella kummallisilta. Ne ovat niin sanotusti pelin virtauksen vastaisia. Ja on myös hyvin ymmärrettävä, että Draxman reagoi asiaan ja vaihtoi hänet pois puoliajalla, koska syystä tai toisesta pelaamisessa ei ollut järjen hiventäkään. Se, että pystyykö asiasta päättelemään jotain muuta, niin itse en millään pysty sanomaan tuon ottelun perusteella yhtään mitään muuta kuin, että kanakuudisin pelaaminen on äärettömän typerää ja pelin virtauksen vastaista. Oikeastaan ottelun erotuomarin olisi pitänyt reagoida siihen ensimmäiseen taklaukseen, ihan ensimmäiseen Pyrysoirin telomiseen huomattavasti voimakkaammin. Ja kaikkien kannattajien ja suosikkituomarin Munukka, joka on tunnettu kovista ratkaisuista, jättää jostain syystä ne kovat ratkaisut nyt tässä ottelussa sitten tekemättä. Kieltämättä hänen linjansa on ihan sääntöjen mukainen, mutta säännöt olisivat kyllä antaneet mahdollisuuden puuttua tähän tiukemminkin. Mihinkään muuhun minä en ota kantaa, mutta minä todella toivoisin sillä perusteella, mitä minä olen kanakuudisin otteita tällä kaudella nähnyt. Muissakin peleissä kuin tässä nimenomaisessa. Että jos ei mitään muuta, niin ainakin hänen pelityylinsä pitäisi kurinpidossa puuttua, koska hän osoittaa selvää jatkuvaa ylenkatsetta toisten pelaajien turvallisuutta kohtaan, ja hänen kohdallaan toistuvasti sattuu ja tapahtuu otteluissa semmoisia asioita, joita ei pitäisi tapahtua. Joten vaikka asiaan ei liittyisi yhtään mitään muuta problematiikkaa, niin joka tapauksessa miehen pelityyli on kerrassaan kuvottava, ja tuollaista ei missään nimessä minun mielestäni liigassa tarvita yhtään sen enempää. Silloin kun hän pelaa, hänen pelilliset avunsa ovat kuitenkin sellaiset, että niiden perusteella on ihan ymmärrettävä, että hän pelaa sarjassa. Mutta se ei ole siitä huolimatta missään olosuhteessa hyväksyttävää, että tahallisia vahingoittamisyrityksiä sattuu saman miehen kohdalle osumaan näinkin tiiviiseen tahtiin kuin kanakuudisin kohdalla on osunut. Muut saavat tehdä muut johtopäätökset, mutta tämä on se, mitä minä sanon tuosta ottelusta ja kanakuudisin pelaamisesta. Muistakaa, jakakaa videoita, seuratkaa kanavaa, tästä jatketaan.